Ensimmäinen talvi Helsingissä. Tämä on tarinani ensimmäisestä talvestani Suomessa. Tule mukaan matkalle ja opi monia sanoja talvesta ja joulusta. Hauskaa matkaa. Seison Helsingin päärautatieasemalla ja hengitän kylmää aamuilmaa. Tämä on ensimmäinen talveni Suomessa ja olen innoissani. Taivas on harmaa, mutta kaupunki näyttää ystävälliseltä ja elävältä. Rakennuksen edessä kimmeltää hieno lumi portailla. Nostan paksun huivin korkeammalle leukani yli. Päivän ensimmäinen uusi sana on huivi. Huivi pitää kaulan lämpimänä. Ehkä sinäkin käytät huivia talvella. Kuulen junien vihellystä ja monien matkailijoiden askeleita. Silti tunnen rauhaa kylmässä ilmassa. Ostin kahvin ja katson höyryn nousevan kupista. Höyry tarkoittaa lämmintä sumua, joka kohoaa ylös. Näin opin toisen sanan, sumu. Nyt jätän aseman ja astun kadulle. Kevyt tuuli puhaltaa ja kuljettaa lunta asfaltilla. Vasemmalla näen kyltin kohti Eduskuntataloa. Seuraan nuolta, koska haluan nähdä kuuluisia paikkoja. Jalkakäytävä on vähän liukas, joten kuljen hitaasti. Sana liukas kuvaa sileää pintaa. Varovaisuus on tärkeää, ettei kaadu. Kuulen kaukaisia kirkonkelloja ja nenäni kutittaa. Kylmä, mutta kaunis, ajattelen hiljaa. 10 minuutin jälkeen saavun hallituskortteliin. Eduskuntatalo seisoo edessäni, suuri ja valoissa. Kultaisia tähtiä riippuu kuusissa sisäänkäynnin vieressä. Otan kuvan ja harjoittelen sanaa tähti. Tähti kimaltaa taivaalla tai koristeena. Talviaurinko näyttäytyy hetken, sitten piiloutuu taas. Huokaisen ja pieni höyry ilmestyy kasvojeni eteen. Se näyttää hassulta, melkein pieniltä pilviltä. Muistan sanan pilvi. Nyt käännyn kohti merta ja kauppatoria. Vesi näyttää tummalta ja rauhalliselta tänä talvipäivänä. Jäätä ei vielä kellu, mutta ilma on raikas. Otan hanskat hetkeksi pois ja tunnen heti kylmyyden. Pakkanen on jäätynyttä kosteutta pinnoilla. Rannalla seisoo vain muutama ihminen, mutta kaikki näyttävät tyytyväisiltä. Pari ottaa kuvia, lapsi heittää pikkukiviä veteen. Kuulen myös hiljaista musiikkia katutaiteilijalta. Hän soittaa joululauluja pienellä kitaralla. Melodia muistuttaa minua lapsuudestani. Heitän kolikon hänen hattuunsa ja sanon kiitos. Hän hymyilee ja toivottaa minulle hyvää juhlaa. Juhla on erityinen päivä, esimerkiksi joulu. Toistan uudet sanat hiljaa. Päätän vierailla myöhemmin joulutorilla. Ensin haluan kuitenkin löytää majapaikkani. Se on lähellä, vain 2 raitiovaunupysäkkiä. Ostin lipun automaatista. Sanalippu on suomeksi helppo. Automaatti näyttää hinnan ja suunnan. Nousen ratikkaan ja istun ikkunan viereen. Lasi on kylmä, mutta istuin on lämmin. Näen valoja vilahtavan ohi ja harjoittelen äänteitä hiljaa. Ääntäminen tarkoittaa, miten sanat muodostetaan. Muutaman minuutin kuluttua seison taas ulkona. Katu majapaikkani edessä on rauhallinen ja siisti. Haistan tuoretta leipää läheisestä leipomosta. Ehkä maistan huomenna joulutortun. Nyt kirjaudun sisään ja lasken matkalaukun, avaan ikkunan ja päästän kylmää ilmaa sisään. Helsinki tervehtii minua talvisella raikkaudella ja hiljaisilla äänillä. Tunnen oloni tervetulleeksi ja oppimishaluiseksi. Huomenna seikkailuni alkaa kunnolla, mutta ensivaikutelma jo innostaa. Suljen silmäni ja ajattelen uusia sanoja. Huivi, lumi, tuuli, tähti, pakkanen kuulostaa päivältäni. Olen valmis uusiin löytöihin kylmässä Helsingissä. Talvikaupunki. Herään aikaisin ja näen ohuet jääkukat ikkunassa. Ne kimaltelevat ensimmäisessä valossa. Ulkona on tuore pakkaslumi, hyvin hienoa ja valkoista. Vedän paksut villasukat jalkaani. Sanasukka ehkä jo tuttu sinulle, villasukka on erityisen lämmin. Sitten tartun pipooni.
Pipo peittää pään ja suojaa korvat. Nauran, koska Pipossa on pieni tupsu. Valmiina pukeutuneena kävelen portaat alas ja haistan kahvin keittiöstä. Isäntä tarjoaa minulle nopean aamiaisen. Otan sämpylän juustolla ja lämpimän teen. Tee auttaa hyvin kylmiin käsiin. Kiitän ystävällisesti ja aloitan päivän. Talon edessä lumi narskuu saappaiden alla. Saapas on korkea kenkä, usein nahkaa tai kestävää kangasta. Se pitää jalat kuivina. Kävelen raitiovaunupysäkille. Ratikka saapuu ajoissa ja nousen kyytiin. Ikkunasta näen Olympiastadionin tornin kaukana. Se näyttää tänään hopeiselta neulalta harmaassa taivaassa. Vanhempi pari istuu vieressäni ja puhuu hiljaa lahjoista. Kuuntelen tarkasti ja opin sanan lahja. Lahja tekee ihmiset iloisiksi. 10 minuutin kuluttua jään pois Rautatientorilla. Täällä on vilkasta, vaikka on kylmä. Lapset juoksevat nauraen torilla. Aikuiset juovat kuumaa kahvia. Yläpuolellani kaartuu valoköynnös. Se on monta pientä lamppua, jotka loistavat yhdessä. Näen kojuja, joissa on pähkinöitä, suklaata ja värikkäitä kynttilöitä. Ilmassa tuoksuu paahdettuja manteleita. Manteli on eräänlainen pähkinä, makea ja rapea. Jatkan tuomaan markkinoille Senaatin talon viereen. Musiikkia kuuluu piilotetuista kaiuttimista. Kuoro laulaa jouluyö, juhlayö. Jään seisomaan ja kuuntelen. Melodia tuntuu rauhalliselta ja lämpimältä. Käsivarsilleni nousee kananliha. Ensimmäinen koju myy glögiä. Glögi on kuuma juoma, maustettu kanelilla, neilikalla ja appelsiinilla. Tilaan kupin ja pidän siitä molemmin käsin. Muki on paksua seiveä, jotta lämpö säilyy. Puhallan varovasti ja juon pienen kulauksen. Se maistuu makealta ja mausteiselta. Kasvoni lämpenevät heti. Vieressäni turisti tilaa grillimakkaran. Grillimakkara on pitkä makkara, usein sielihasta. Se paistetaan ja syödään sinapin kanssa. Haistan grillin savun. Kauempana näen pienen karusellin. Lapset istuvat värikkäissä puuhevosissa ja nauravat. Sana karuselli kuvaa pyöreää huvilaitetta. Valot pyörivät nopeasti ja musiikki soi. Otan valokuvia ja harjoittelen sanaa pyöreä. Yhtäkkiä alkaa pudota pieniä lumihiutaleita. Tunnen ne nenälläni. Hiutale on lumen pieni osa. Taivas näyttää nyt kirkkaammalta. Kiristän huiviani ja kävelen Esplanadin puistoon. Puut kantavat valoköynnöksiä oksien kärkiin asti. Vesi satama-altaassa näyttää mustalta iltavalossa. Risteilyvene lipuu hitaasti ohi, valaistu kuin kelluva joulukuusi. Vilkutan matkustajille. Kaiteella pysähdyn hetkeksi ja toistan uusia sanoja hiljaa. Pipo, saapas, glögi, karuselli, lahja. Rakennan niistä pieniä lauseita. Esimerkiksi, minulla on pipo. Tai, lahja tuo iloa. Tämä harjoitus auttaa muistiani. Syödessäni ajattelen ystäviä kotona. Huomenna haluan lähettää heille kuvia. Ennen kuin lähden, ostan pienen puisen enkelin. Se sopii hyvin taskuuni. Tyytyväisenä jätän torin. Talven taikaa. Tänään lähden majapaikasta aikaisin, selvä tavoite mielessä. Haluan tutustua kuuluiseen Seurasaareen ja oppia uusia talvisanoja. Katu kiiltää tuoreen tiesuolan jälkeen, jota on ripoteltu jäälle. Tiesuola estää liukkautta. Haistan suolaisen tuoksun ja muistan sanan tiesuola. Ennen ratikkaa ostan lämpimän karjalanpiirakan asemalta. Se on rapea ja pehmeä yhtä aikaa, täydellinen kylmille sormille. Ratikassa ikkuna huurtuu hengityksestäni. Huurtua tarkoittaa, että vesi muuttuu pieniksi pisaroiksi lasilla. Piirrän sydämen sumuun ja hymyilen. Jään pois Hakaniemen torilla. Helsingin tuomiokirkon vihreä kupoli kantaa ohuen lumikerroksen kuin tomusokerin. Kävelen siltaa pitkin Seurasaareen. Tuuli voimistuu, joten nostan hupun ylös. Huppu suojaa päätä kylmältä tuulelta.
Kansallismuseon portilla riippuu suuri adventtikranssi punaisine nauhoineen. Adventti on aika ennen joulua. Lasken kynttilät 1, 2, 3, 4. Opas kertoo hetken vanhoista hirsitaloista, kuuntelen lyhyesti. Kuunnellessani varpaani palelevat hieman, sillä kivipohja on jäinen. Liikutan jalkoja pysyäkseni lämpimänä. Sisällä museossa on miellyttävä lämpö. Annan takkini narikkaan. Narikka on paikka takeille ja päällysvaatteille. Näyttely kiehtoo, mutta seuraan silti kieltä tarkasti. Kyltti kuvaa talvea vanhassa Turussa. Luen hitaasti ja harjoittelen sanoja kuten vilja ja kauppa. Tunnin kuluttua minulle tulee nälkä. Kahvila tarjoaa kermaista kurpitsakeittoa. Keitto sopii erinomaisesti kylmiin päiviin. Tilaan kulhon ja haistan muskottia ja pippuria. Naapuripöydässä opiskelija harjoittelee sanastoa. Keskustelemme hetken. Hän suosittelee peliä Maakaupunki Joki pitkille talviilloille. Nauramme molemmat ääneen. Ulkona on sillä välin tullut pimeää. Lyhdyt heijastuvat märästä mukulakivestä. Mukulakivi voi olla liukas, kun se on märkä. Kuljeskelen Kruununhakaan ja näen vanhoja puutaloja lämpimine ikkunoineen. Savupiipusta nousee savua kirkkaaseen yötaivaaseen. Sillalla jäälautat liikuttavat merta hitaasti. Vesi rasahtaa hiljaa, kun laatat koskettavat. Päivittäinen rituaalini odottaa jo. Kerään muistikirjaan kaikki uudet sanat ja teen lyhyitä lauseita. Huppu suojaa minua. Tiesuola tekee tiet turvallisiksi. Näin opin nopeasti. Tyydyttyneenä suljen kirjan ja kävelen juna-asemalle. Viimeinen katse näyttää tuomiokirkon kultaisessa valaistuksessa. Hengitän syvään. Kylmä ilma täyttää keuhkot, mutta sydän pysyy lämpimänä. Ajattelen, että huomenna käyn Senaatintorilla lumessa. Ajatus tekee minut iloiseksi. Aseman vieressä pieni kioski myy piparkakkusydämiä. Piparkakku on mausteinen kakku, jossa on hunajaa ja mausteita. Ostan sydämen, jossa lukee tervetuloa Helsinkiin. Myyjä toivottaa minulle hyvää iltaa ja hymyilee. Kaiutin ilmoittaa junan myöhästyvän jäisten kiskojen vuoksi. Käytän tauon kevyisiin venytyksiin ja pysyn lämpimänä. Pian juna saapuu. Istun vanhemman rouvan viereen, hänellä on monta kassia. Hän kertoo leiponeensa juuri joulutorttuja. Joulutorttu on pieni makea leivonnainen. Hänen takkinsa tuoksuu kanelilta ja vaniljalta, ja minulle tulee nälkä. Kun nousemme pois, toivotan hänelle hyvää juhlaa. Helsinki on ystävällinen myös yöllä. Suljen majapaikan oven ja tunnen yhtä aikaa väsymystä ja iloa. Jännittävä talvipäivä päättyy, mutta oppimatkani on vasta alussa. Näen jo mielessäni uusia seikkailuja huomisessa pakkasaamussa. Unessa näen valoköynnöksiä, kimaltelevia lumihiutaleita ja itseni luistelemassa torilla. Huomenna unesta tulee totta, sillä rohkeuteni kasvaa joka askeleella. Senaatintori. Herään varhain ja näen ulkona tuoretta lunta autojen päällä. Tänään haluan vierailla Senaatintorilla talven valossa. Puin lämpökerraston, villapaidan, takin, huivin ja hanskat. Käytävän ilma tuntuu kuin jäinen vesi. Talon edessä omistaja raaputtaa lunta portaista. Hän nyökkää ystävällisesti ja sanoo huomenta. Vastaan tervehdykseen ja tarvon bussipysäkille. Bussi myöhästyy, mutta sisällä on miellyttävän lämmintä. Ikkunasta näen lumiset polkupyörät ja tyhjät terassit. Lyhyen matkan jälkeen jään pois Senaatintorilla. Tuomiokirkko kohoaa majesteettisena valkean aukion keskellä. Kultaiset lamput korostavat pylväitä ja luovat lämmintä valoa. Turistit ottavat kuvia, kun hienot hiutaleet putoavat hitaasti. Puhun espanjalaisen perheen kanssa säästä. Yhdessä opimme sanan pakkanen ja nauramme punaisille nenille. Katumuusikko soittaa trumpettia ja pitää joulupipoa, jossa on kellot. Musiikki kuulostaa kirkkaalta, melkein kristallilta pakkasilmassa.
Heitän kolikon, sanon kiitos ja jatkan matkaa. Torin takana alkaa leveä Esplanadin puisto lumisine polkuineen. Astun puistoon, kuulen narskuvia askelia kaikkialla. Juoksija menee ohi, täysin heijastavissa talvivaatteissa. Ihailen hänen energiansa tänä kylmänä aamuna. Penkillä istuu vanhempi mies ja ruokkii varpusia. Hänellä on turkishattu ja paksu villahuopa polvilla. Tervehdin häntä ja puhumme hetken talvilinnuista. Sitten kävelen pienen jäätyneen lammen luo puiston keskelle. Siellä on tänään virallinen luistelukenttä avoinna. Värikkäät kaiuttimet soittavat poppia ja valoköynnökset kiertävät peilijäätä. Lainaan luistimet pienestä puukioskista. Luistimet ovat saappaat, joissa on terät liikkumiseen jäällä. Kiinnitän ne tiukasti ja otan ensiaskeleet. Aluksi horjun, mutta pian löydän hyvän rytmin. Kylmä tuuli silittää kasvojani, mutta nauran kovaa. Vieressäni lapset ajavat rohkeasti pieniä ympyröitä värikkäissä kypärissä. Kaiutin antaa turvallisuusohjeita, esimerkiksi pidä väliä. Puolen tunnin kuluttua pohkeeni palavat mukavasti. Poistun jäältä ja hieron käsiä lämpöpuhaltimen edessä. Yrittäjä tarjoaa kuumaa kaakaota kermavaahdolla. Otan kupin, maistan suklaata ja tunnen heti lämmön. Juodessani kirjaan uusia sanoja puhelimeeni. Terä, lämpöpuhallin, turkishattu. Niin sanavarastoni kasvaa. Istun kannon päälle ja katselen auringonlaskua. Taivas muuttuu vaaleanpunaiseksi, oranssiksi ja lopulta violetiksi valkeiden pintojen yllä. Värit heijastuvat tyynestä jäästä ja näyttävät taianomaisilta. Hengitän syvään ja tunnen kiitollisuutta tästä hetkestä. Palaan hitaasti torille, nyt iltavalossa. Monumentti loistaa kultaisena ja lumikiteet tanssivat katuvaloissa. Opiskelijaryhmä laulaa Jingle Bells ja kerää rahaa kodittomille. Heitän kolikoita laatikkoon ja laulan hetken mukana. Sitten kävelen lähelle Rautatientorin metroasemaa. Laiturilla on ruuhkaa, mutta kaikki näyttävät rentoilta ja iloisilta. 2 lasta esittelee ylpeinä uusia, valaisevia lumipallojaan Styroksista. Juttelen heidän äitinsä kanssa turvallisista talvivarusteista. Hän suosittelee minulle lämpimiä pohjallisia pitkiin kaupunkikävelyihin. Juna saapuu ja nousemme kyytiin yhdessä. Matkan aikana selaan päivän valokuvia. Sydämeni sykkii nopeammin, koska jokainen kuva antaa uutta energiaa. Omalla asemallani sanon hyvästit ja toivotan hyvää joulua. Ulkona tuoksuu kuusenhavuilta, sillä kukkakauppias myy kransseja. Ostin pienen oksan ja sujautan sen taskuun. Se tuoksuu ihanasti ja muistuttaa minua kotimetsien retkistä. Palattuani majapaikkaan kirjoitan päiväkirjaa kynttilän valossa. Ensimmäinen joulutori. Seuraava aamu alkaa hiljaisella lumisateella pienen ikkunani takana. Suunnittelen tänään käynnin Suomenlinnan linnassa ja sen joulutorilla. Nopean puuron jälkeen puen hyvin lämpimät vaatteet ja talvisaappaat. Bussi kulkee tasaisesti. Sisällä ikkunat huurussa kosteasta hengityksestä. Päätepysäkillä linna kimaltaa kuin sokerikide auringossa. Opas kertoo lyhyesti kuningatar Lovisan historiasta. Ymmärrän joka toisen sanan, mutta hänen eleensä auttavat ymmärtämään. Uusi oppisana on residenssi, vanha sana kuninkaalliselle kodille. Toistan hiljaa residenssi, jotta se jää mieleen. Linnan edessä tuoksuu vaniljaa, kanelia ja juuri paahdettuja pähkinöitä. Tori on värikäs, vaikka kylmä ilma täyttyy iloisista äänistä ja musiikista. Maistan perunarieskan omenahillon kanssa, ihanan rapea ja makea. Ajattelen, että perunarieska on hyvä sana sanastovihkoosi. Eräs koju myy käsin tehtyjä keramikkamukeja sinisillä lumihiutalekuvioilla. Ostin yhden, se lämmittää teeni myöhemmin majapaikassa.
Yhtäkkiä pieni puhallin orkesteri aloittaa perinteisiä lauluja, ihmiset taputtavat innokkaasti. Hymisen mukana ja tunnen yhteishengen keskellä pakkasjoulukuuta. Kapellimestari huutaa hyvää adventtia, ilmauksen jonka toistan mielelläni. Lyhtyjen väliin on asetettu puinen pyramidi, siivet pyörivät hitaasti. Kynttiläliekit saavat liikkeen aikaan fysiikan ihme lapsille. Otan kuvan pyramidista ja opin sanan siipiratas, hyvin jännittävää. Lumi tiivistyy, siksi etsin suojaa glögikojun katon alta. Myyjä kaataa punaista glögiä ja kysyy, haluanko kanelitangon. Nyökkään, tanko kelluu pian kuin pieni puusilta. Ensimmäinen kulaus lämmittää kurkun ja vatsan heti. Pieni ilotulitus. Vieressäni pari juttelee uuden vuoden suunnitelmista Helsingissä. Kuuntelen ja opin sanan ilotulitus vuoden loppua varten. Kilistämme mukeja, vaikka tapasimme vasta täällä. Tämä avoimuus tekee minuun vaikutuksen. Helsinki tuntuu yhä sydämellisemmältä. Pieni kuoro alkaa laulaa linnan julkisivun edessä. Äänet leijuvat yöilmaan. He laulavat Varpunen jouluaamuna, henkilökohtainen lempilauluni. Kylmät väreet kiipeävät käsivarsilleni, mutta en juuri tunne pakkasta. Käännyn hitaasti, näen valoisia kojuja, nauravia kasvoja, putoavia hiutaleita. Tämä hetki tuntuu postikortilta, melkein epätodellisen kaunis. Kirjaan uudet sanat: pyramidi, siipiratas, adventtiaika, perunarieska, ilotulitus. Sitten teen esimerkkilauseita, jotta muistan ne paremmin. Esimerkiksi, adventtiaikana syön mielelläni perunarieskaa linnan edessä. Tai, ilotulitus toivottaa uuden vuoden ja tuo värikästä valoa. Aukiolla on vähemmän väkeä, monet palaavat kotiin tai hotelliin. Päätän iltakävelystä pitkin linnamuuria. Lyhdyt heittävät kultaista valoa tuoreelle lumelle, kaikki tuntuu rauhalliselta. Hengitykseni piirtää pilviä, jotka katoavat heti tuulessa. Nautin hiljaisuudesta vilkkaan torin jälkeen. Lumiaura ajaa ohi, sen valot vilkkuvat sinisinä ja oransseina. Uusi sana tälle on lumiaura. Melko pitkä, mutta helppo ymmärtää. Sanon sen hitaasti tavu kerrallaan, kunnes se on selkeä. Lopulta saavun bussipysäkille, aikataulussa lukee 10 minuutin odotus. Hypähtelen kevyesti paikoillani, etten palellu. Bussissa kirjoitan vielä lyhyen yhteenvedon päiväkirjaani. Motivaatio kasvaa, sillä jokainen uusi sana avaa minulle oven. Katulamput vilahtavat ohi, kun bussi rullaa hiljaa sillan yli. Tunnistan alhaalla tumman joen. Se kantaa pieniä jäälauttoja. Eräs matkustaja aivastaa ja nauraa. Toivotamme hänelle terveyttä suomeksi. Näin harjoittelen myös kohteliaisuutta, kielen tärkeä osa. Omalla pysäkilläni kuljettaja hyvästelee iloisella moi-sanalla. Vastaan hymyillen, astun ulos ja kuulen lumen narskuvan kengissä. Jäähyväiset. Herään Helsingin viimeisenä talviaamuna. Huoneen ilma on viileä, mutta miellyttävä. Ikkunasta näen pyörteileviä lumihiutaleita. Päivä tuntuu rauhalliselta ja juhlavalta. Päätän jäähyväiskävelyn pitkin Töölönlahtea. Teen ja leivän jälkeen lähden majapaikasta. Kengät narskuvat kovaa tuoreessa lumessa. Kaupunki näyttää uneksivalta aamun valossa. Ylitän pienen sillan ja vilkutan lokille. Vesi alla heijastaa harmaan taivaan ja värivalot. Rannassa seison vanhan lyhdyn alla. Avaan muistikirjani viimeistä sanakierrosta varten. Kirjoitan ensin sääsanoja. Lumi, jää, tuuli, pakkanen. Sitten tulee vaatteita. Huivi, pipo, hanska, saapas. Luon jokaisen sanan ääneen ja naputan rytmin. Tämä pikkutekniikka auttaa muistiani paljon. Muistan nyt torien makeat tuoksut. Kirjaan glögi, manteli, piparkakku, perunarieska, kaakao. Mahani murisee heti näistä herkuista. Töölönlahti tuo kylmää ilmaa, nostan huivin ylemmäs. Eteeni
ilmestyy äkkiä historiallinen katajanokka. Vanhat puutalot kantavat kimaltelevia jääpuikkoja kuin koruja. Astun kahvilaan lämmittämään käsiäni. Barista tervehtii iloisella huomenella. Tilaan maitokahvin ja voisarven. Odottaessa pohdin oppimistani. Viikko sitten tunsin tuskin talvisanoja. Nyt tunnen oloni varmemmaksi ja puhun rohkeammin. Kahvi saapuu, höyry nousee ja piirtää spiraaleja. Hengitän tuoksun ja kiitän kohteliaasti. Taustalla soi hiljainen, suomalainen joululaulu. Yritän laulaa mukana, sävel on tuttu. Sitten avaan vihkoni viimeisen sivun. Tänne kirjoitan pienen tehtävän sinulle. Yritä löytää 5 uutta sanaa tästä luvusta. Tee sitten jokaisesta sanasta lyhyt lause. Sano lauseet ääneen, hengitä rauhassa, nauti äänteistä. Tämä harjoitus vahvistaa tietoa ja ääntämistä. Juon kahvin loppuun ja jätän kolikot lautaselle. Ulkona sade on tauonnut, taivaalla sinisiä raitoja. Jatkan matkaa kohti päärautatieasemaa kotimatkaa varten. Matkalla kerron mielessäni kaikki tärkeät ilmaukset. Ystävät kotona hämmästyvät edistymistäni. Asemalla ostan viimeisen tuliaisen, magneetin. Siinä on tuomiokirkko lumimyrskyssä. Hymyilen, koska kuva summaa matkani. Kaiutin ilmoittaa junani lähtöajan länteen. Ennen nousua hengitän syvään Helsingin talviilmaa. Se tuntuu kylmältä kirkkaalta ja silti tervetulleelta. Kuiskaan hiljaa, kiitos Helsinki, nähdään taas. Vaunussa löydän rauhallisen ikkunapaikan. Lumimaisemat vilisevät ohi kuin mustavalkoiset elokuvat. Nojaan pään kylmää lasia vasten. Muistot tanssivat kuin hiutaleet tuulessa. Jokainen muisto kantaa uutta Suomen sanaa. Se tekee minut onnelliseksi ja ylpeäksi. Pian silmäni sulkeutuvat, lämpö täyttää vaunun. Juuri ennen unta teen suunnitelman. Palaan vielä, ehkä keväällä kukkien aikaan. Mutta tämä talvi jää ikuisesti sydämeen. Lopuksi annan sinulle 2 pohdintakysymystä. Ensimmäinen. Mikä tuoksu ihastutti sinua tänään? Toinen. Mitä sanaa käytät huomenna? Kirjoita vastauksesi ylös, vaikka heti. Näin päättyy yhteinen matkamme talviseen Helsinkiin. Kiitos kuuntelemisesta ja oppimisesta kanssani. Pysy uteliaana, harjoittele päivittäin, iloitse jokaisesta löydöstä. Toivotan sinulle lämpimiä ajatuksia kylmiin päiviin. Ehkä tapaamme vielä täällä joskus. Siihen asti, hyvää juhlakautta ja menestystä Suomen opintoihin. Näkemiin ja hyvää matkaa, rakas oppijaystävä. Tarina päättyy, mutta uudet keskustelut alkavat.